Ja rukoillaan tuo Isä meidän. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän joka päiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tuossa viikolla, kun olin tuolla Kirpputorilla, niin minä näin siellä kauniin pääsiäiskortin. Ja se alkoi puhutella minua. Tämmöinen hieno kortti oli siellä. Ja tässä lukee, siunattua pääsiäistä. Minä olen se hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Tämä on Johanneksen evankeliumin 10. luku ja 11. jae. Ja jotensakin minulle jäi tuo, kun Kauko sanoi, että minun olisi aloitettava. Niin minä ajattelin, että tämähän on hyvä kohta lukea ihan jonkun verran tästä 10. luvusta, ainakin tämä sivu viimeistä jaetta vaelle. Ja ajattelinkin niin. Jeesus sanoi olevansa lammasta tarhan ovi ja hyvä paimen. Tämän tähden syntyi erimielisyyttä juutalaisten kesken. Hän totistaa olevansa Jumalan poika, josta syystä juutalaiset yrittävät kivittää hänet. Mene Jordanin tuolle puolelle, siellä monet uskovat häneen. Totisesti minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, se on varas ja ryöväri. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hänelle ovenvartija avaa, ja lampaat kuulevat hänen ääntänsä, ja hän kutsuu omat lampaansa nimeltä ja vie heidät ulos. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä. Tämän kuvauksen Jeesus puhui heille, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hänen puheensa tarkoitti. Niin Jeesus vielä sanoi heille, totisesti, minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Kaikki, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat varkaita ja ryöväreitä, mutta lampaat eivät ole heitä kuulleet. Minä olen ovi. Jos joku minun kautta menee sisälle, niin hän pelastuu. Ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Minä olen se hyvä paimen. Hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä, mutta palkkalainen, joka ei ole paimen, jonka omia lampaat eivät ole. Kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee, ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Hän pakenee, sillä hän on palkattu eikä välitä lampaista. Minä olen se hyvä paimen, ja minä tunnen omani, ja minun omani tuntevat minut, niin kuin isä tuntee minut. Ja minä tunnen isän, ja minä annan henkeni lammasten edestä. Minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Myös niitä tulee minun johdattaa, ja ne saavat kuulla minun ääneni, ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Sen tähden isä minua rakastaa, koska minä annan henkeni, että minä sen jälleen ottaisin.
Ei kukaan sitä minulta ota, vaan minä annan sen itsestäni. Minulla on valta antaa se, ja minulla on valta ottaa se jälleen. Sen käskyn minä olen saanut isältäni. Niin syntyi taas erimielisyys juutalaisten kesken näiden sanain tähden, ja useat heistä sanoivat, hänessä on riivaaja, ja hän on järjiltään, mitä te häntä kuulette. Toiset sanoivat, nämä eivät ole riivatun sanoja, eivät hän riivaaja, eihän riivaaja voi avata sokean silmiä. Joo, tässä kerrotaan siitä suuresta rakkaudesta, minkä Jeesus on puolestamme tehnyt siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja hän tahtoo vieläkin jakaa armoaan, anteeksi antamustaan ja myöskin kutsua meitä, niin kuin tuo Jaana eilen lauloi tuossa, että Herra antaa tehtäviä. En sitä tarkalleen muista, mutta tähän suuntaan se oli. Jaana muistaa sen paremmin ja työ muuttiin, mutta sieltä taivaan isä antaa niitä tehtäviä. Väistyi yö ja päivä koitti, nousi kirkas aurinko. Jeesus tuonen vallan voitti, kuolleista hän nousi jo. Riemu voitto valkeuden, voitto pyhän karitsan. Ovet aukes vankeuden, sortui valta kuoleman. Pimeyden henki vallat, synti kuolo maailmaa. Kaikki ovat voittajalla, Jeesuksella salina. Siunaus ja viisauskin, kunnia ja ylistys. Nyt on hänen yksin valta majesteettius. Mun on Jeesus verin ostit, perinnökses lunastit. Perhekuntas köyhän nostit, sukun suuren korotit. Ylös nousemuksessasi, joka päivä mulle suo. Uusi voima, uusi mieli, pyhä puhdas henki suun. Anna usko, joka voiton tästä maailmasta saa. Anna armon aamun koiton, koko tieni kirkastaa. Kunnes täyden lunastuksen toivo täyttyy autuas. Ja mä päätän kilvoituksen, Herra, sinun levossas. Nyt semmoinen kysymys, että täällä taitaa olla semmoisia henkilöitä, jotka ei ole ollut perjantaina eikä eilen. Muutama löytyy semmoinenkin. Niin täytyy hiukan kerrata, ettei tule kaikki ihan uutena. Siis perjantaina oli puhe Mooseksesta, Mooses Jeesuksen esikuvana. Ja se on hyvin turvallinen aihe, koska Raamattu ihan selvästi sanoo sen kahdessakin kohdassa, että Mooses, Jumala lähettää profeetan Mooseksen kaltaisen. Ja hänet sitten ottakaa vastaan. Ja Jeesus on Mooseksen kaltainen profeetta. Ja sitten Daavid oli aiheena, kuningas Daavid kuningas eilen. Ja sekin on hyvin selvästi ilmoitettu, että minä annan teille Daavidin. Siis kun Jumalan valtakunta tulee ja Jumalan valtakunta perustetaan maan päälle, niin jälleen on kuninkaana Daavid, Daavidin poika. Daavidin hengessä hallitseva Daavidin poika, oikeudenmukainen kuningas. Semmoinenkin psalmi, kun oliko se 72, joka on omistettu Salomolle, ja sitten psalmin loppusanat on, että tähän päättyvät tällä erää Daavidin
psalmit, sitten alkaa ne Aasafin psalmit ja ne korahilaisten psalmit, niin se psalmi, joka on omistettu Salomolle, niin se tavallaan Daavid on omistanut sen tulevalle Salomolle, eli sille, joka oikeuden, se puhuu se psalmi siitä, että tulee vanhurskaasti hallitseva kuningas, eli siinä on viittaus Jeesukseen. Eli Salomo oli tämän ennustuksen niin kuin esitäyttymys, ja Jeesus on varsinainen täyttymys. Ja kaikki Daavidista lähtevät pojat ovat Daavidin poikia, mutta sitten erään kerran sieltä tulee se Jeesus, joka on lopullinen, jonka valtakunta ei koskaan mene pois. Se siitä Daavidista. Mutta se, mitä te ette tiedä tästä, että pitäisi olla vähän taustaa, kun mä kaivoin esille semmoisen jutun sieltä Raamatusta, kun Hesekielin kirjassa on nämä 4 olentoa, ja niillä on 4 kasvot. Ja melkein samat olennot löytyy myös ilmestyskirjasta Jumalan valtaistuimen edestä. Ja ne ovat aivan lähellä Jumalan valtaistuinta ja palvelevat Jumalaa. Ja nämä olennot on sellaisia, että niillä on leijonan kasvot, härän kasvot, kotkan kasvot ja ihmisen kasvot. Ja sitten meillä on Raamatussa 4 evankeliumia. Ja Jeesusta kuvataan 4 eri kantilta evankeliumeissa. Ja mä olen yhdistellyt näitä sillä tavalla, että tämä kotkan kasvot on nyt sitten tänään siihen Joosefiin ja Johanneksen evankeliumiin sopiva. No, leijonan kasvot, kun Juudan leijona on Daavid ja Jeesus on Juudan leijona, niin Jeesus Matteuksen evankeliumissa esitetään kuninkaana, niin se leijona ja Matteuksen evankeliumi ja Daavid sopivat yhteen. Siinä on se ryhmä. No sitten härkä, joka on voimallinen Herran palvelija, härkä tuntee omistajansa ja aasi isäntänsä seimen, mutta minun kansani ei ymmärrä. Semmoinen on jossain Jesajassa tai Jeremiassa. Härkä on palvelija ja Mooses on erityisesti Herran palvelija ja voimakas palvelija. Niin Jeesuksen kuva, siis se miten Jeesus esitellään Jumalan palvelijana Markuksen evankeliumissa, niin sopii siihen tähän härkävertaukseen ja Moosekseen. Mooseksella voimallinen käsi ja erittäin vahva hengellinen voima, koska se sauva muuttui käärmeeksi ja sitten hän otti sen takaisin. Hänellä Mooseksella on valta yli vihollisen voimien. Ja Markuksen evankeliumin erityispiirre on se, että siellä kaikkein eniten ajetaan riivaajia ulos ja Jeesus antaa voimaa opetuslapsillekin valtuudet tallata kaikkea käärmeitä ja skorpioneita ja vihollisen voimaa. No niin, sitten jää siihen se ihmisen poika evankeliumi, eli Jeesus ihmisenä, se on Luukkaan evankeliumi. Että jos yhdellä olennolla oli ihmisen kasvot, niin se sopii sitten siihen. Ja siihen minulle ei tietenkään ole vanhasta testamentista mitään heittää, mitään henkilöä. Mutta tämä on kaikkein vaikein minun perustella teille, että Joosef on se kotka. Tai minun on helppo perustella se, että Jeesuksen esikuva on Joosef. Se on hyvin ilmeinen. Mutta Raamattu ei suoraan sano sitä missään, että Joosef on niin kuin Jeesus. Eikä Raamattu missään suoraan sano, että Joosef on joku kotka. Se on minun löydös. Ja mun täytyy perustella sitä nyt niin kuin mä nyt jotenkin yritän perustella. No, kotka liittyy Jeesuksen tulemukseen myös, siellä puhutaan paljon kotkasta. Mutta se kotka Johanneksen evankeliumissa niin sopii sen takia, koska kotka nousee ylemmäksi muita lintuja. Ja Johanneksen evankeliumissa ei ole mitään riivaajien poisajamista, eikä mitään. Johanneksen evankeliumi on täysin erilainen kuin kaikki muut. Se keskittyy Jeesuksen sisäisen elämän kuvaamiseen. Mikä Jeesus on sisäisesti? Ja Jeesus
ajatuksissaan ja sisäisessä maailmassaan on paljon ylempänä kaikkea muuta. Ja niin kuin Jumalan ajatukset ovat ylempänä meidän ajatuksemme, niin ylhäällä on taivas maata. Tuo avaruus on suuri ja taivas, minne kotka nousee, niin se on yläpuolella kaikkien ajanvaihteluiden ja näiden muutosten. Ja se on ikään kuin ylempänä, se poikkeaa tavanomaisista. Eli siis Joosef on semmoinen minun mielestäni. Joosef on rakastettu lapsi ja ne muut veljet ovat semmoisia tavanomaisia. Eli muut ihmiset, sanotaan nyt vaikka seurakunnassa, ovat niin kuin varpusparvi, juoruilevat keskenään ja ovat niin kuin parvi, että yksi lähtee sinne, niin kaikki menee sinne. Ovat niin kuin tämmöinen epämääräinen parvi tai lauma, säntäivät kaikki yhdessä jonnekin ja pulisevat keskenään. Tai miten mä nyt kuvaisin tätä? Kotka erottuu näistä kaikista, koska se on ylempänä muita. Ja Joosef on sellainen, että se ei ole ihan tavallinen. Se ei ole samanlainen kuin ne muut lapset ja sitten myös silloin, kun hän hallitsee Egyptin valtiana, hän joutuu pidättäytymään ja olemaan erilainen kuin muut. Hän joutuu olemaan ylempänä muita. Hän koettelee veljeensä, hän joutuu punnitsemaan asioita sillä tavalla, että hän ei voi olla samanlainen kuin muut. Hän on ylempänä. No joo. Tämä siitä kotkasta. Mutta mennään siihen Joosefiin sitten Kristuksen esikuvana. Lienee toivottavasti Joosef teille tuttu, Joosefin elämä. Hän on Jaakobin pojista toiseksi nuorin. Ja isä rakasti erityisen paljon Joosefia, enemmän kuin muita poikiansa. Ja sitten me tiedämme sen, että Jaakobin perhe on aika riitaisa perhe, ja Joosef joutuu aika ikävään asemaan, koska veljet eivät hyväksyneet häntä. Ja nyt minä en laittaisi ollenkaan sitä Joosefin syyksi, että näin käy. Se on veljien häpeä, että he suuttuvat ja vihaavat Joosefia. No tietysti siinä on se asetelma, että ja Jaakobin perhe on riitaisa ja jännitteitä täys oleva perhe, koska siellä on kaksi vaimoa, jotka kilpailevat keskenään. Ja sitten kun nämä kilpailevat vaimot riitelevät keskenään ja lapsia syntyy siinä samassa, niin nämä lapset imee sen riitaisuuteen itsensä ja ne on nurjalla tavalla kasvatettuja lapsia. Niin sanottuja ongelmalapsia. Ja sitten tulee semmoinen lapsi, jota isä rakastaa erityisesti, niin asetelma on valmis. Joosef syntyy kuitenkin rukouksen tuloksena. Ja siinä on niin kuin tämmöinen tilanne, että ensin kun tätä Leaa hyljittiin, niin Jumala avasi hänen kohtunsa ja Lea synnyttää 4 poikaa ennen kuin toinen saa yhtään. Ja sitten tälle toiselle Raakelille tulee semmoinen olo, että nyt täytyy jotain tehdä, minä kuolen, jos en minä saa lapsia. Niin sitten otetaan orjattaret avuksi ja orjattaren kautta Raakel saa ensin 2. Ja silloin hän jo julistaa, että nyt minä olen voittanut Herran taistelu ja minä olen käynyt sisareni kanssa ja olen voittanut. Mutta voitto on lyhytaikainen, sitten Lea tekee saman ja ottaa orjattare itseensä avuksi ja saa 2 poikaa orjattaresta. Ja sitten Lea alkaa itse uudestaan synnyttää ja tulee taas 2 poikaa. Niin sitten tulee semmoinen tilanne, että jos nämä kilpailee, jos nämä olisivat niin kuin jääkiekkojoukkueita, niin tilanne on 8-2 Lean hyväksi. Ja silloin Raakelille tulee tosi paikka. Mitä hän tekee, kun hän joutuu alakynteen, niin Raakel rukoilee Jumalaa ja pistää kaiken peliin. Näin mä uskon. Ja sitten Jumala kuulee Raakelia ja Raakel synnyttää Joosefin. Ja Raakel sitä ennen oli hedelmätön. Eli voimakkaan tämmöisen
rukouksen seurauksena Joosef syntyy. Ja Joosefilla on onnellinen lapsuus. Hän ei jää orvoksi heti siitä Raakkelista, vaan hän on nyt ainakin 10-vuotias, jos ei enemmän. No sitten, siis tämä, että tuon Joosef syntyy, niin silloin Jaakob saa itseluottamusta hyvin paljon lisää. Hänellä on syntynyt nyt lapsi myös Raakkelista. Ja yksi Joosef siihen kilpailutilanteeseen näiden vaimojen välillä, niin Joosef, mä uskon näin, että Joosef heitti heti sen Raakkelin puoliskon suosituimmaksi taas. No nyt mä olen tätä tutkinut, tämä ei liity tähän asiaan. Jumala rakensi Jaakobin perhettä. Jumala lupasi, että minä teen sinusta suuren kansan. Ja kilpasisaret kadehtivat toisiaan ja haluavat toinen toisensa alas painamiseksi niin paljon lapsia kuin mahdollista. Tämä ei ole oikea tapa seurakuntaelämässä kilpailla. Tämä ei ole hurskas eikä oikea tapa. Mutta se hyöty tästä sisarten kateellisuudesta ja kaunasta oli, että molempien oli pakko rukoilla huutaa apua Jumalan puolelta, että tässä ei pärjätä muuten. Ja koska he huusivat apua Jumalalta, Leaa välillä Jumala auttoi ja sitten myös Raakkelia, tämän avulla Jumala pääsi sotkeutumaan siihen perheeseen ja pääsi, nämä tulivat rakentaneeksi molemmat Israelin huoneen, nämä vaimot. Eli vaikka se Jaakobin perhe on riitaisa perhe, kun Jumala rakentaa sitä perhettä, niin Jumala ei jättänyt sitä perhettä riidan valtaan, vaan se on se perhe, mistä vielä Jeesus syntyi ja josta tulee siunaus koko maailmalle. Jumala hoiti niin, että anteeksi anto ja sovinto tulee siihen perheeseen, ja siihen se tulee Joosefin kautta. Näin se historia menee. Joosefilla on siis erittäin arvokas tehtävä tässä riitaisessa perheessä. Jos ei Joosefia olisi, niin tämä perhe olisi tuhoutunut. Näin minä uskon. Ei se olisi päässyt mihinkään. No, sitten kun se Joosef on nuori ja isän rakastama lapsi, niin Jaakob antaa sille erityisen vaatteen ja veljet kadehtivat Joosefia. Sitten Joosef näkee unta ja lapsenomaisesti kertoo unet veljillensä. Ensin toinen uni ja sitten vielä toinen uni, joiden sisältö on samanlainen. Te voitte lukea nämä tarkemmin, että ajan voittamiseksi ei mennä ihan kaikkia yksityiskohtia. Joosefin veljet, niiden unien jälkeen ne vihasivat vielä enemmän. Tuoko tulisi meidän kuninkaaksemme ja ruhtinaaksemme, että me, kun siinä unessa kaikki kumartavat Joosefia. Siinä toisessa unessa jopa niin, että aurinko ja kuu ja 11 tähteä ja ne kaikki, eli siis isä ja äiti ja kaikki pojat kumartavat Joosefia. Niin siihen isä Jaakob sanoi, että mitä sinä oikein näet? Mikä se uni on? Pitäisikö minun ja äitisikin tulla kumartamaan sinua? Niin sitten Joosef ei oikein voi siihen mitään, että semmoisen unen hän näki. Näissä unissa on jumalallinen vaikutus ja tehtävä ja ennustus. Ja unet toistuu vielä. Ja myöhemmin vaiheissa Joosef sanoo faaraolle, että jos uni toistuu, niin Jumala on asian varmasti päättänyt ja Jumala antaa sen pian tapahtua. No kuinka kauan meni, kun Joosef tämä unen näki ja sitten hän on unen täyttymyksessä? Me voimme laskea näitä vuosia ainakin. No, hän joutuu Egyptiin orjaksi ja sieltä pitkän ajan päästä vasta hän on siinä asemassa. Mutta vaikka se näyttää siltä, että unen toteutus viipyy, vaikka unen toistuminen
tarkoittaa, että Jumala antaa sen pian tapahtua. Niin mä ymmärrän asian näin. Kun Joosef näkee sen unen toisen kerran ja sanotaan, että Jumala antaa asian pian tapahtua, niin unen toteutus alkoi sillä, että Joosef lentää kaivoon ja hänet myydään Egyptiin. Siinä on sen prosessin alku ja se tapahtui pian. Eli siis veljet, kun Joosef lähetetään viemään evästä paimenessa oleville veljille, niin isä lähettää hänet, niin he ottavat Joosefin ja repivät vaatteen ja heittävät kaivoon. Ja ensin meinaavat surmata sen, mutta sitten eivät surmaakaan, vaan myyvät Egyptiin ja pistävät rahat taskuun. Ja sitten vievät isälle rikkinäisen vereen tahdetun vaatteen. Ja isä suree mahdottoman paljon ja monia vuosia, eikä ymmärrä, miksi näin kävi. Ja se erityisesti se koskee siihen Jaakob-isään, koska hän näki, että tässä pojassa on jotain erikoista. Tällä on joku erikoinen tulevaisuus. No nyt kun sitä voidaan verrata Jeesukseen. Jeesus tuli juutalaisen kansan tykö, aikalaistensa tykö, ja juutalaiset eivät hyväksyneet Jeesusta, vaan tappoivat hänet ja heittivät ulos, niin kuin viinitarhan työmiehet heittivät pojan. Kun viinitarhan omistaja lähetti poikansa, niin samalla tavalla kävi Jeesukselle, niin kuin tässä Joosefille. Eivät hyväksyneet tätä Jeesusta, vaan heittivät ulos, surmasivat. No sitten Joosefin historia jatkuu niin, että hän menee sinne Egyptiin orjana ja hänet myydään Potifarille, joka on henkivartijoiden joku päällikkö. Ja siellä, missä hän on orjana palvelemassa, niin Herra on Joosefin kanssa ja hän menestyy ja hän pääsee hyvään asemaan. Sitten siellä hänelle Potifarin vaimo, häntä kiusataan, ja sitten kun Joosef ei lankea tähän kiusaukseen, niin hän joutuukin vankilaan. Ja vankilassa edelleen Joosef saa suositun aseman, koska Herra on hänen kanssaan. Sitten vankilassa käy vielä niin, että sinne tulee kaksi muutakin vankia, ja niille Joosef selittää unet, koska hänellä, Joosefilla on kyky selittää unia, se on Jumalalta saatu kyky. No sitten toinen pääsee pälkähästä, se juomanlaskija, ja sitten se toinen hirtetään, ja just niin kävi kuin Joosef sanoi. Mutta tämä unohti hänet vieläkin 8 vuodeksi, niin hän, Joosef, vielä yrittää, että päästä minut pois täältä paikasta, minä en ole täällä tehnyt mitään, ja minut on varastettu kotimaasta. Et hoida niin, että puhut Faaraalle minun puolestani, että minä pääsen pois täältä. Mutta juomanlaskija unohti hänet. Ja siitä kuluu aikaa eteenpäin 2 vuotta, ennen kuin taas tapahtuu mitään. Nyt meidän on hyvä katsoa tätä Joosefin elämää, koska me tiedämme ajat. Joosef ei tiedä, kuinka kauan kestää, että hän on vankilassa. Joosefille ei ole niin, että Jumala siellä kuiskisi Joosefin korvaan, että mitä seuraavana päivänä, seuraavana vuonna tapahtuu. Ei ole tämmöisiä Jumalan ilmestymisiä. Joosefin kohdalla on niin, että kun katsotaan, että kuinka paljon Jumala ilmestyi Joosefille, jos verrataan hänen isänsä Jaakobiin, niin Jaakob sai monta ilmestystä Jumalalle. Jumala puhui Jaakobille toistuvasti. Sielläkin on kyllä tämä pitkä jakso, että ei puhuta ollenkaan. Mutta Joosefille Raamatus ei kerrota, ei ole yhtään Jumalan ilmestymistä, että Jumala olisi puhunut. Ei ole mitään muuta kuin nämä unet. Ja sekin on riittävä siis. Joosef, nämä unet ovat niin vahvat Joosefin tulevaisuuden niin kuin suuntaviivan antajat, että se riittää. Ja Joosefin täytyy oppia siellä vankilassa luottamaan näihin uniin ja Jumalaan ja Jumalan hyvyyteen. Ja siellä psalmissa on
No luetaan se tähän, kun se sopii tähän, tuo psalmi 105, Herran armotekojen ylistys. Siellä on pätkä, joka koskee Joosefia. Jakeesta 16 eteenpäin. Hän kutsui nälänhädän maahan, mursi kaiken leivän tuen. Hän oli lähettänyt heidän edellään miehen, Joosef oli myyty orjaksi. Hänen jalkojaan vaivattiin kahleilla, hän joutui rautoihin, kunnes hänen sanansa kävi toteen ja Herran sana osoitti hänet puhtaaksi. Silloin kuningas lähetti vapauttamaan hänet, kansojen hallitsija päästi hänet vapaaksi. Hän pani Joosefin talonsa herraksi ja kaiken omaisuutensa hoitajaksi, sitomaan omaan tahtonsa faaraan ruhtinaita ja opettamaan hänen vanhimmilleen viisautta. Niin Israel tuli Egyptiin ja Jaakob muukalaiseksi Haamin maahan. Eli ei ole helppo Joosefin tie, mutta kuitenkin hänellä on siunattu tie, koska Herra oli hänen kanssansa. Ja sitten Joosef on hämmästyttävä henkilö Raamatussa, koska juuri mitään kielteistä hänestä ei löydy. Hyvin vähän mitään virheitä. Ei hän kuitenkaan täydellinen ollut, mutta esimerkiksi mä olen kuullut sen, että tästä voi olla monta mieltä, että oliko hän lapsena joku lellilapsi, niin että hän olisi ärsyttänyt toisia. Minä en usko sitä. Veljien viha Joosefia kohtaa on heidän oma häpeänsä. Ei voi Joosefia siitä syyttää. Ja sitten Joosef ei siinä veljien edessä, niin hän ei lainkaan muuta eikä pehmennä unien kertomista. Mä uskon näin, että ei hän lapsena ymmärrä sitä. Hän saattoi ajatella, että ei voi kukaan minun unistani, nämä ovat minun veljeni, miksi he nyt minulle suuttuisivat? Eli tuo veljesten reaktio, se on heidän häpeänsä. No sitten jos sitä verrataan Jeesukseen, Jeesus tuli juutalaisen kansan tykö ja puhui sanoman Jumalalta juuri niin kuin Jumala tahtoi, ei pehmentänyt tekstiään ollenkaan, sanoi suoraan ja niin sai vihat päälleen. Eli tässä on yhdenmukaisuus. He kiristelivät hänelle hampaita ja viimein surmasivat ja heittivät ulos. No sitten tilanne jatkuu, että kun Joosef on korotettu siihen valta-asemaan Egyptissä sen takia, koska hän Jumalan avulla selvitti faaraan unet ja alkaa nälänhätä jakso. Ja Joosef on ainoa, joka on selvillä siitä, että mitä tässä nälänhädässä tapahtuu ja kuinka kauan. Siis Joosef on se, joka selittää sen. Ja Joosef on täysin varma, että tämä on Jumalasta ja tämä käy juuri näin. Se ei ole mitään semmoista, että hän on niin kuin vähän sinne päin. Hän on täysin vakuuttunut, että juuri 7 nälkävuotta tulee. Ja sitä ennen oli 7 viljavaa vuotta. No, sitten tulee Joosefin veljet hänen eteensä nälästä ja ahdistettuna. Ja sitten Joosefin veljet ovat niin kuin semmoisessa tilanteessa, että he ovat niin kuin niin ahtaalla, että he keskenänsä puhuvatkin, että meidän tekomme ovat saavuttaneet meidät. Tämä kohtaa meitä siksi, mitä teimme veljellemme. Eivätkä tunne Joosefia, vaikka Joosef on heidän edessä. Ja siihen sanoo sitten Ruben niin, että enkös minä sanonut teille, että ei sitä poikaa saa pahoinpidellä. Mutta sitten he eivät asialle mitään voi, ja Joosef kuulee sen. No, sitten voidaan viedä tämä tilanne, jos tämä olisi niin kuin näytelmätilanne tai semmoinen, otetaan tästä otos ja viedään Jeesukseen. Jeesus tulee tulemuksessaan suuressa
suuruudessaan tulee juutalaisen ahdingossa olevan juutalaisen kansan avuksi, joka on suuressa ahdistuksessa. Ja silloin he katsovat Jeesukseen juuri häneen, jonka he ovat itse lävistäneet, ja he huutavat avuksi tätä, ja silloin koko Israel kääntyy. Tämä lopun ajan juttu on tässä niin kuin näkyvissä. Eli Jeesus tulee pelastukseksi kääntyvälle juutalaiselle kansalle lopun aikana. Mutta pelastukseksi myös kaikille muille. Ja Jeesuksesta tulee koko maailman valtias, niin kuin Egypti, tämän nälänhädän johdosta, niin Egyptistä tuli, kaikkialta maailmasta tultiin ostamaan Egyptistä viljaa. Egypti oli täysin niin kuin suurvalta sen aikaisessa historiallisessa tilanteessa. No, sitten tästä voi löytää aika paljonkin näitä niin kuin evankeliumiin ja Jeesuksen vertaukseen näitä juttuja. Mutta mä haluaisin vielä, kun Joosefin oma kehitys on mielenkiintoinen, niin jos tarkastellaan sitä vielä vähän. Siellä on, siis äsken mä luin psalmista, mutta Joosefista on lausuntoi muuallakin kuin siellä, niin ensimmäisen Mooseksen kerron, Mooseksen luvun, Mooseksen kirjan, siellä mistä siitä kerrotaan, löytyy semmoinen, kun Mooseksen siunaus kaikille Israelin sukukunnille, niin siellä on vähän Joosefistakin. Ja sitten on, kun Jaakob siunaa kaikki poikansa, niin sitten siellä on, siellä luvussa 49, että mitä sanotaan Joosefista. Niin luetaanpa se. Ja se on näin. Joosef on hedelmällinen oksa. Hedelmällinen oksa lähteen reunalla. Yli muurin udottuvat sen haarat. Jousimiehet hätyyttävät häntä. Ampujat ahdistavat. Ampujat ja ahdistajat. Mutta hänen jousensa pysyy lujana. Hänen käsivarsensa ovat nopeat Jaakobin väkevän voimasta. Paimenen Israelin kallion nimen avulla. Isäsi Jumala auttakoon sinua, kaikkivaltias siunatkoon sinua taivaan siunauksilla ylhäältä, siunauksilla syvyydestä alhaalta, siunauksilla rinnosta ja kohduista. Isäsi siunaukset ovat voimallisemmat kuin minun vanhempieni siunaukset ja yltävät ikuisten kunkkuuloiden ihanuuteen. Ne tulevat Joosefin ylle, veljensä ruhtinaan pään päälle. Näin hienosti kerrotaan Joosefista. Ja sanotaan, että hän on hedelmällinen oksa. Siis kaiken kärsimisensä ja tämän vaikean elämänsä tuloksena Joosefista tulee hedelmän kantaja. Ja Joosef sanoo sen itse, kun ensimmäinen poika syntyy, niin hän sanoo, että Herra on antanut minun unohtaa kaikki vaivani ja koko isäni kodin. Se on Manasse se ensimmäinen poika. Ja sitten syntyy Efraim, toinen poika, ja siihen Joosef sanoo, että Herra on tehnyt minut hedelmälliseksi kärsimysteni maassa. Molemmat pojat syntyvät ennen kuin nälkävuosi tulee, eli niinä hyvinä vuosina.